Joo, että taas ihan päiväkävely, niin kuvaan tän uuden asfaltin tässä. Tää kun on laitettu uutta asfalttia. Noin. Se oli hienosti kuvattu siihen. Joo. En mä tiedä, mä suunnittelu oikein, että tekisin tästä videoa tässä kävelyltä, mutta... Jos mulla on asiallinen pala, mutta jos mulla ei, tää video oli hyvin lyhyt, niin kyllä lyhyitäkin videoita saa tehdä, että ei siinä mitään. Joo. Siinä on tammenterhe, että se keskittyis nyt siihen. Tammentero. Joo, se oli... No, joo, nyt kävely menee ja ties miten se sattuu enemmän. Oli tammessa tammentero. Joo. Joo. Täällä on pientä tuonne kesäsadetta, se on tihkua. Meni just sormelle. Pieni tihku. Mutta onneksi on täällä vähän suojassa, niin ei sada niin pahasti, eikä nyt sadakaan muutenkaan. Joo, niinku mä arvelinkin, että nyt pientä kesätihkua oli vaan, ettei mitään isompaa tullut pilvestä. Tässä on tää luonkanan kaatan. Oh. Tuollakin oli silloin keväänä, olisiko ollut huhtikuuta. Taisi olla joo. Näitä aika menee siitäkin yli 3 kuukautta. Niin huhtikuuta olisiko ollut maaliskuuta eikä. En tiedä. Joo, tässä mä kävelen, niin tuolta kävelen, niin mä näin tässä, onko tässä nyt varaa-bensaa, niin siinä on vähän varelmia. Meikä nappaa jo yhden siitä. No voi pelkää, että mene sinne. Hyvä. Pitäis vielä ottaa vielä kyrpeitä. Meikä vaan malttamattona täällä. Malttamat maistelee varelmia. Joo. Ja näkö se rakennus on nyt pois, kun aina sitä tullut tuijottua tässä kävelee, mutta... Saa nähdä, meitä tulee tilalle. Joo, se on mielenkiintoista, että ehkä sitten... Siinä on aika hyvä leikkuu. Jälki. Sen pienen myrskypiöön meni ohi mukavasti, tai yli, en tiedä. Joo, mä päätin, tätä kautta voisi mennä, jos tää ei ole niin jyrkkä, niin vähän pääsee kivien päältä mukavasti. Mukavasti, joo. Olikohan siinä joku jonne, niin sanotusti. Tuohon taas jalka suoraan tuohon. Tää on se suoraan tuohon. Täällä mennään. Marjoja.
En ota. Enkä halua. Joo, sit on hetki, kun tässä on kevältä. Joo. Niinkö tää on? No vittu, kun mun housut on ihan perseellä. Oh, kato. Siinä on tammi kasvamassa. Siinäkin. Tässä on muuta kunnolla. Pikku tammia kasvamassa. Ja se on tää iso tammipuu, niin siitä on varmaan lähtenyt. Tää on tämmönen tammialue. Aika hauskaa. Hauska löydös. On joo. Mutta... joo. Ai tossa on tammi. Ai tässä on tammi, tammipuita, aika hauska. Hauska on. Oikein hauska asia. Meikäläisen mielestä. Se on. Hauska joo. Siinä on tammia. Siinä on kaksi vähän isompaa tammia joo. Paljon pikkutammia kasvussa. Se on aika hyvä. Hyvä hyvä. Täällä oli monta tammia hukkaa. Joo, mutta meikäläinen lopettaa näin kuin tän videon ja... joo. Vähän spontaanimpi video, kun mä suunnitellut mitä on. Mä ajattelin, että kuvataan nyt tässä samalla, kun kävelee jotain. Joo. Joo, Miika kiittää kuittaa. Melkein kumartaa, mutta ei sentään. Tilatkaa Miikan video. Kaksi.